Ootteko te ikinä miettinyt, että jos te ostatte 200 euroa auto, mihin asti te pääsitte sillä? No niin, nyt ollaan hypätty Pajeroon taas. Nyt olisi tänään tarkoitus lähteä yhteen hylättyyn neuvostotukikohtaan tuolla Pohjois-Liettuassa. Jännittää mitä sieltä tulee, mutta eiköhän lähdetä katsoa mikä mesta kyseessä. Meillä ei sinänsä niinku vielä ole varsinaista ongelmaa tulilla. Mutta me uskotaan, että tänään meillä saattaa tulla ongelmia, teknisiä ongelmia tässä etenemisessä. Ja mä näytän nyt teille, mitä me huomattiin. Mutta meillä on tää oikeanpuolimmainen etukumi, sileä kuin ratakumi. Voi olla, että joudutaan vaihtamaan, mutta onneksi meillä on täällä ihan vitun kallis vararengas. Tää on erittäin vitun kallis. Tää on 150 muistaakseni maastorengas. Jos tässä nyt käy huono tilanne, niin vaihdetaan toi vaan alla. Nyt hetken aikaa jo etitty tätä öljyvuotoa ja putsaatu täältä kaikki nää venttiilikopat ynnä muut silleen, miten nyt pystyy tästä nopeasti kattoen putsaamaan ja yritetty vähän jäljittää, että mistä se suihkua. Täällä tulee jostain pienellä suihkulla öljyä selkeästi. Ei paljon, mutta vähän sen. Koska täällä on havaittavissa ihan selkeästi, että täällä niinku jostain täältä Turpon lähialue täältä näin, niin tulee öljyä. Ja se aiheuttaa sen, että meillä menee sanotaan 300 kilometrin aikana, niin ehkä 0,5 litraa öljyä häviää jonnekin tänne näin. Se ei paha oo, meillä on öljy mukanahan reilusti, mutta olisi se nyt ihan kiva korjata, ettei tarvi ostaa lisää öljyä niin ton lisäksi, mitä meillä nyt on. Ui vittu nää lintu! Ui perhana! Mitä helkatti lentää? Me luultiin jo ennen tulee autoikkunaa. Mä olin just lentämässä tuohon motariin. Ui saatana! Yhtäkkiä nää motarit tuot lähtee sellanen 200 lintua lentää niinku tosta vaan poikki ja silleen ne on kääntymässä just. Et lentää kohti suoraan vittu, ne tulee suurin piirtein Pohjanmaan sisään. Tommarikin kuin iskeytyy pari kappaletta tuulilta sinne. Ne tulee tosta läpi. Niin. Kumpi perustaa yritystä täällä takapenkillä? I'm a businessman. Audi Lehmet. Joo, siis mä tein tässä oikeesti erittäin mullistavaa bisnestä, joka tulee muuttaa. Tää tulee olemaan uusi Super Sale. Super Sale? Hydraulic Best Sale. Tää tulee lyömään läpi. Ehkä ei. Nyt tosiaan aika jännäks muuttu maisema. Me saavuttiin kansallispuistoon ja tää on aika jännästä paikasta muunnettu tää kansallispuisto. Tää on tosiaan, täällä sijaitsee Neuvostoliiton ensimmäinen ydinohjustukikohta, minkä ne on ikinä rakentanut. Ja tää koko alue on niin lähiasukkaat, kylät, kaikki niin on tästä poistettu paikalta tietenkin. Ja tää alue on muutettu kansallispuistoksi niin kuin jälkeenpäin. Ja tää kansallispuistossa meidän pitäisi mennä 10 kilsaa ajaa tämmöstä paikkalapputietä, niin päästään tuonne mestoille, niin kerrotaan siellä sitten vähän lisää, mikä meno meistä kyseessä. Mikä vittu, mihin saatanaa sinä olis? Tässä just mietittiin, että kaikki saatana tämmöset niinku ohjustukikohdat, niin ne on aina joku Arttu Viskarin mökkitien päässä. Tää tie vaan menee kummallisemmaksi. Mä oon ihan varma, että tää muuttuu vielä jossain kohtaa pomppi, semmonen kuoppasis hiekka, tiiäks tää homma. Ja ei voi olla sille, että tämmönen asfaltoitu nätti tie vie suoraan siihen ohjustukikohan pihaan. No tää tie nyt puuttuu tällaiseksi. Vittu näyttää tää tie. Kohta täällä on varmaan jotain vesiesteitäkin välissä.
Musta tuntuu, että täällä voi pysäköidä ihan mihin tekee mieli. Kato, siellä on vähän parempi auto. Meidän on varmaan ruvettava neuvottelemaan vaihtokaupasta, että jos me saatais päikseen vaikka tohon... Pajero on vähän vaihossa. Mm. Voidaan tarjota 20 hyrrää vaihto välirahaa. Ja yksi kalja. Ja tästä. Niin. Tämähän on miljoonan dollarin auto. Tarvitteko te koko teidän omaisuuden mukaan? Me ollaan siellä varmaan puoli tuntia. Ja mä en tiedä sitten, mitä noi kaikkea tekee tässä. Et pitää olla lampuja, batteria, teltaa ja kissa ja koira. Nyt mennään hakemaan jo liput ja jos ne ei puhu muuta kuin venäjää, niin meillä on onneksi Toivo. Toivo voi aina kysästä. Joo, koittaa äänkittää vähän. Me tullaan vetää sua hihasta sitten. Se bensa-asema, kun oltiin siellä, niin... Missä? No tossa, kun ennen kuin joku tunti sitten pysähdyttiin. Niin, siis kaikki käyttää siellä koronamaskeja. Silleen niin kuin... Niin se oli se Circle K:n asema. Joo, ja sit siellä niin kuin ihan otetaan 2 metrin jonot. Mut sitten kun mennään sinne baarielämään, ollaan siellä ahtailla kujilla. Totta. Niin jumalauta, ne on pakattu vittu silleen, että siellä on kaikki ihan sumpussa ja kaljat tuodaan ja yskitään ja vittu... Tupakka palaa ja halitaa ja sitten kun aamulla herää krapulassa, niin se silleen on. Me ollaan nyt tosiaan täällä ydinohjustukin kohdassa ja pikemmittä puhetta, ei muuta kun mennään tutkimaan mikä juttu. Tää on tosiaan niin ensimmäinen niin kun Neuvostoliiton ydinohjustukikohta ja tää käytös, kun 50-luvulla alkoi jenkit rakentelee samanlaisia, niin sitten neukutkin mietti sitä, että no pitäisikö niittekin rakentaa, niin vuonna 60 niin on alettu tämän rakentaminen tänne näin. Ja tämä sijainti on valittu sen takia, koska täältä on ollut käytännössä niin periaatteessa noilla kantamalla ohjuksilla, jotta kantamaan 2000-2500 kilsaa, mitä täällä on ollut, niin ne on yltänyt käytännössä jokaiseen niin Euroopan maahan. Niin sen takia tämä on niin periaatteessa niin täydellinen sijainti sille. Tämä on ollut niin salassa käytännössä vuoteen 78 vasta saa jenkkien tiedustelun, kun tietää tästä mestasta. Ja sitten kun tätä on alettu rakentaa tänne, niin täällä on niin käytännössä kaikki asutus, niin täällä on paikallisen maksettu niin kuin joku 4500 sen aikaista ruplaa, että ne on niin kuin suostunut muuttaa tätä pois, koska nämä ei tietenkään halunnut niin kuin siihen ketään todistajia salaiselle ydinohjustukikohdalle. 10 000 henkilöä on ollut rakentamassa tätä näin ja täällä käytännössä niin miehitys on ollut koko ajan niin kuin se 300 henkilöä, ketä täällä on, niin kuin, tää 300 sotilasta, ketä täällä on työskennellyt. Ja tää on ollut semmonen tukikohta, että vaikka tää on niin ensimmäinen, niin tää on niin hyvin automatisoitu, että jos jostain syystä tapahtuisi joku isku, niin tää tukikohta pystyy toimimaan 15 päivää niin autonomisena jossain ydinkatastrofissa. Ja mitä on sun pää kattoo? Pizza, Pekku. Ei meillä ole mitään pizza. No käteen. Ei mennä käteen. Me ollaan Jukan kanssa mietitty, että tää sen muotiongelma on ihan riistäytynyt käsistä. Melkoinen röyrä. Saatko sä valoa sinne? No, mä voin yrittää jollain näyttää. Kuvaatko on sitä? Ei mitään. Mitä sieltä? Ei mulla ole puhetta. No, pystyykö joku pitää? Tää tiputa sitä sinne. Niin. Siellä on tommonen huoltoluukku, mistä on päässyt ryömiin ihan tonne alas asti. Mä kuulusko sinne mennä, mutta... Vittu mikä työmaa! Mikä järki tuossa röörissä on? Tommonen hoplopin tunneli. Oh. Mutta oli tää silleen mielenkiintoinen, että jos tää nyt olisi niin iso maa kuin Neuvostoliitto, niin teidän pitäisi rakentaa semmonen... ydinohjussiilo, ensimmäinen ydinohjussiilo, niin mihin te sijoittaisitte se? Se, että ne on rakentanut se tänne mettää Liettuan pohjoispuolelle. Niin. Kihiniä laittaisi. En mä tiedä, periaatteessa tää tai sitten Kaliningradikin olisi varmaan ollut vielä. Mikä? Tai sit kun sä käytät sitä maskia, niin sä laitat sen tohon naamalle tälleen. Mut sit kun sä alat puhumaan, niin sit sä puhut tälleen. Sitten mulla käteen tuli saatana kuin lihansyöjä kärppäinen. Se oli KGP lähetty. Joo, joku semmonen mikitetty. Meillä on muuten pari varmaa tuolla. Me käytännössä silloin kun videon tein, että mietittiin millaista tää näyttää, kun täällä istuu porukkaa kyyssä, niin kyllä tää nyt ihan
Hirveältä näyttää. Hirveältä näyttää ja sille tuntuu. No, vähän niinku siis siellä KGP-museossa, niin mä mieluummin jäisin sinne KGP:n kirjoittaisi, kun olisin tässä Pajeron kyydessä. Ja jos hän laittanut, tietsä, kaverit istumaan tänne Pajeron takapenkillä ja käynyt ajan vähän pillurallia, niin ne olisi kyllä puhunut niinku ihan heti saman tien. Ihan kertonut kaiken, ihan ummet ja lammet joka ikisestä asiasta. Tää on niin saatana. Täällä niinku pelkkää kärsimystä. Ei se, sitä paremmin ei voi kuvailla. Hepe, hepe.